No niin, ja tervetuloa tänne hullun Black Mesa maailmaan. Taas pikkasen pelataan eteenpäin, katsotaan mitä tapahtuu, kun pistetään resmukeen meidän eteenpäin. Alright, me ollaan tänään, viimeksi jätiin tänne jonnekin. Täällä on isoja mörköjä ja kaikkea siistiä. Hetkinen, mennään ylös. Kerran katsotaan mitä täällä on. Onko täällä mitään? Mitäs aseet meillä on? Kaikennäköistä hullu. Tuolla on muuten heavy. Onko täällä meidän heavy? Joo, me päästiin sinne vielä. Aika hullu. No, sieltä vähän soda streamia ja otetaan tossa tommonen mukaan, heitä se tonne noin. Alright, minkäs meidän pitää mennä? Jonnekin kiva paikka, kun sitten taas kun päälle, katsotaan mitä näistä tulee. Tulee kohta mitä ei. Ei tullu moitta. Öljy montus kai kettä. Ihan hirveen kovalla peliäänet. Ui hitsi, hirveä örki. Tuolla on tommoista. Suhina. Täällä on pari sorvia ja kaiken näköistä siistiä juttua. Mennäänkö me tänne? Joo, mennään tänne. Täältä pääsee johonkin. Onko täällä kettä? Kyllä täältä joku tulee mut vastaan. Hui helvetti, siellä voi olla. Vähän hito kovalla. Ei kun pistää tuon toista kautta. Ei koskaan peliä näin olekin. Mietitään täältä näin. Tuosta noin pistetään kolmosalle. Noo, hyvä hieno. Okei. Mitäs tossa lukee? Hui hitto, siellä on hirveesti tommosia tykkejä. Menkähän nukkuu. Menikö nukkuu? Toi ei mennyt nukkumaan. Hetkinen. Täällä on granaadeja. Heitää sinne granaadi. Ahaa, sinne meni. Boks. Mui, ui, ui, vitsi, se on vieläkin se. Meneehän nyt, mummolas. Noho. Kannata yhtään rupea pelleillä. Täällä joku äijä taas vetää lepi. Joo, hyvä juttu. Ota sellainen tykinpää tykki käteen. Sehän taskulla on puki, ettei kukaan näe meitä. Ei mekään kyllä näe mit... Oh, vitsi, tää on kyllä niin hirveä ansa, että tää kuolaa. Painetaan nappi, tulee vaan. Ökkipökkö. Oh, nyt lataa. Vedetään kahvia sillä aikaa. Ai hitto. Huhhuh, aika hullu. Kahvi kun vetää, niin tulee hyvä jano. Mitä? Joo, ei tuu jano. Hyvää pärinä aina väliin. Ai vitsi, onko tää örkeä? Lambada, okei? Okay. Ei nyt ruveta lambada tanssimaan. Hei, tässä on joku. Mä pistän sen tonne. Itse kun tää trukil pääsis ajelee. Trukkisimulaattori. Ei mitä siellä. Olisiko täällä jotain? Joo, täällä joku ruumis. Pari mappia. On tää joku tämmönenkin. Vedetään siitä. No, rupes tärsiä. Mitäs tänne on piirretty? Okei, okay, otat paketin käteen. Annat paketin kaverille, menet kotias. Arret. Onko tässä mitään? Ku hieno piirustus, siinä on joku tommonen kuva tossa noin. Mitäs muut täältä löytyy? Mitähän tossa lukkoo? Otetaan tommonen... Sano mitä siinä lukee. Ei mitään, jotain siinä on skriivattu. Tai salaisuuksia. Toikin vaan tulee leijailee tossa, tsiikatkaa. Tai sit se on puutettu seinäänkin. Ei voi tietää. Okei, mitä me tehtiin äsken? Mä äänitin tää vipu. No, sinne meni ne laatikot. Ai vitsi, me pitää mennä alakertaan. Tulee kai sit mörköjä päälle, voi tulla vähän hirveesti. Täälläkin on nappi. Ei voida painaa sitä. No, mennään tähän näin. Otetaan tosta tommonen tynnyri, pistää se.
Tuohon noin. Okei, mitäs täällä on? Suhina. Sitä tynnyri tohon noin, mennään kyytiin. Joo, hakataan näin pois. Älä mene pois! Hui hitsi, sinne meni! Lähti karkuun. Mikä hullu. Rupesi jännittää sitä niin paljon, että se hyppäsi. Helvetti. Me mennään nyt tänne piiloon. Täällä on meidän piilo. Täällä ollaan tykin kanssa kädessä. Tämmönen haulikko makkara. Seivataanko? Joo, vähän seivattiin pikkasen. Nyt on joku musiikin päällä, vetää sen kanssa kunniaks kahvia. Nice. Se ne tasku kiinni, ne ei näe täällä. Tää on hyvä piilo. Mitä se näkyy? Ei näy mitään. Ei oo kukaan kotona. Kaikki on lähtenyt kahville. Tai sitten jossain muualla piilossa. Kuskiakaan meillä ei oo tänään. Se ei haittaa. Ei haittaa niin yhtään. Mitä sieltä löytyy? On kyllä pitkä tämmöinen hissikohtaus. Oho. Päästäkö me pois täältä? Päästään. Aika hullua. Hui! Rupes pihiseen. Joo, nyt ihan hiljaa. Shh. Tänne minne piilo? Onko tää ketään? No ei oo mitään. Tuikataan nää tumppuun. Ei tuikata tumppuun, vaan edetään tunkkoon. Ei vitsi. Hyi helvetti. Joo, täälläkin on vaan jotain käsimerkkejä. Ei saa mennä sinne niin. Ei kädettömiä jätkiä sinne. Hirveetä syrjintä. Ku mitään järkeä. Okei. Hui! Nyt joku erisee. Onko täällä joku? Ei. Siinä on ökkipökkä! Ei oo nähny mua vielä. Tää on yllätyslyökkäys olla hirveellä tykillä. Siihen tulee pikkulaveret! Heitä! Kanahti sinne vaan! Perskele! Hajotkaa siihen elämään. Sieltä tuli liekkiä. Siellä on vielä. Okei, jotain hirveätä tykkii tohon. Pistää sinne tommosiin, koppakuoriaisiin. Menkä. Hui hetsi. Ne vaan lähti karkuun. Jumalauta, nyt saat granaatis naama. Niin paljon tulee naama. No, sinne meni nukkuun. Jumakauta, ei yhtään alta pelleille. Otan tästä tämmösen laatikopala ja heitän se sun naama. Siinä niin. Aika sairasta menoa. Täällä on pihinää. Vähän pahinaa. No, ei tarvita pahinaa tänään. Hakataan kaikki vaan turpaa sorkkaradan naamaa ja sit mennään. Mitäs täällä on? Laatikko, ei mennä sinne. Päästäkö me tänne? Ei päästä, kun sinnekin pääsee vaan personallit. Hei, täällä on heviä. Kaikkea hullu ei oo mees. No, helaa oli. Otettiin kaksi. Täältä. Panokset täyteen, mennä laatikoiden päälle ja hakataan tosta laatolle, mikä tuo lamppu ja... Päästikö me tänne? Joo, päästiin vähän hullu, mennään tänne näin. Mikäs täällä on? Siellä on pihinää. Päästikö me tänne alas? Ottaa haulikko käteen, sieltä salaa tulee joku mörkö vastaan, mutta sitten naamaa sitten menee nukku. Ei vitsi, siellä oli joku nukkumassa. Mennään kertomaan siihen tuutulauluja. Mitä se sanoo siihen? Ollakko vaiko eikö olla? Ei tullu ketään mistään tuo laatikko tuo äsiä noin. Mennään piiloon, tuo ettei päästä mihinkään. Päästikö täältä? Joo, ei päästä, päästiin. Nyt ihan hiljaa kaikki. Onko täällä ketään? Kyllä ihan sale on joku täällä. Mulla on semmonen fiilis. Täällä on umpikuja. Hui, joku ampuu. Joka mua ampuu. Tulee vain tänne. Siellä! Ninja! Ninja voi mennä perään. Mihin se meni? Minne meni? Siellä on muija. Mennään äkkiä karkuun. Eikö perään? Hui helvetti, sieltä se tuli. Hullu mummo. Mene nukkumaan.
Älä nyt ammua! Saatana, mene nukkumaan! Hirveitä mummoja! Mitä järkeä, ottaa tää tykki käteen ja rysätetään sitä naamaa. Ei mennä sinne, sieltä tuli piippi vaan. No niin mummo, missä siellä oot? Kyllä niin, mummo hyppelee! Sinne meni nukku. Hei, siellä on lisää mummoja. Hullu mummoja, mulla on granaate. Mulla olisi joku hirveä tykki jossain. Sitä sinne vähän käyräpäsiin niitä kimppuun. Siinä niin mummo tulee, mummo menee nukkumaan. Sinne niin. Äläkää ampuko minu, mulla on hirveä vähän helaa. Minä menen piiloon, tänne näin. Tähän on hyvä mennä. Sieltä tuli, sinne meni hirveellä vauhdilla. Katto ja sieltä tuli hillot lääsistä ja tuleepa tänne vaan. Sieltä niin, nami nami. Sieltä tuli, älä ammu. Hullu mummo tuli taas sieltä hirveellä sykkeellä päälle. Tuu vaan, mulla on kaksi helaa, mä en kuole koskaan. Sieltä menee, sinne kuolaan. Vähän tuli piippii taas. Ei haittaa. Hitto, kun olisi jotain hirveitä tykkää, niin pistäisi vaan kasapanosta ässiä. Niinku en oma ässi, vaan noitten ässi. Katsotaan, mitä niistä sanoo sitten. Pistää noit koppakuoria siinä tai jotain. Tässä vaan mennään karkuun hirveellä sykkään. Mikä hirveitä mummoja. Tuli vaan ja tuikkas turpaan. Ei kysy edes lupaa. Jumakaata. Otetaan kahvi sen kunneksi. Joo noin, mitäs me tehdään? Päästäkö me tonne takaisin tonne? Joo, mennään tänne näin. Jos sinne tulee, niin mä ottan naamaa. Toi toi! Hei mummat! Mihinkä te menitte? Siellä on mummoja! Nyt mennään tänne näin. Kikka satan. Tuutte tänne, jysäytän naamaa. Tulkaa vaan. Siellä on! Avaapa ovi. Avaa ovi vaan! Ei uskolla avaa. Hei! Huijeleivät! Menehän himmas! Kuinka monta niissä on? Yksi vähemmän. Joo, jysäytään kasapanoksen naamaa oikeesti. Siellä on yksi meni siihen kikkailee. Tuleeko lisää? Ei taida uskolta. Nyt seivataan. Kaksi tapettu. Hyvä juttu. Mikähän toi niitten ase on? Pistetään taskulumppu päälle, niin nähdään jotain. Huija ammutti vahingossa. Herätettiin niitten huomio. Mihin me pitää mennä? Jos me tässä on noita päälle tonne noin tolleen jotenkin, ei päästäis. Jos vaan juostas. Juostaan karkuun. Ne on niin hirveen nopeita nuo mummat. Ne on ADHD-mummoja puhua selkää aseella. Mennään tänne näin. Tänne on hyvä, ei kiinnosta. Siinä on teille. Annetaan tossa napistamaan työtä. Hei! Ampu hullu mummo, mä tuun perään! Sinne se menee vitsi ninjamies nainen mummo. 16 kiloa. Kasapanoksi jääsäs. Siihen tulee! Joo, menkähän himaan! Mulla ei oo mitään teille. Joo, siellä joku ampu. Täällä sykkää, sillä ammutaan naama. Menemään nukkumaan, ei mitään trapetsitaa teille tänne tarvita. Joo, sielläkin joku hirveä urpo tulee. Nää on niinku ihan urpoja. Mennään tähän piiloon, jos tulee tosta ammutaan naamaa. Hei, tuolla on piina, otan niitä. Vähän siisti. Mennään tähän piiloon. Tulee vaan, ammu saa naama. Joo, hyvä, ammutaan tolle noin. Siellä on mennään! Menee vettiin siitä, niin perskele. Jokainen loppu. Mitäs tää lukee? Joo, kreinit tulee naamalle. Niinku huhhuh. Taas kuolla kaikki. Vähän hullu. Siinä vaan lepäile. Tykki on niinku tykissä. Kyllä. Joo, mennään tänne. Tänne jonnekin. Kato mitä löydetään. Löydetäänkö mitään? Siinä on lukko ovesta. Täällä on jotain siistiä. Ei oo mitään tää. Roskalaatikko. On hyvä. Mennään hemmettiin. Ei se osaa. No, mennään tänne. Täällä on joku tämmönen mesta. Cool. Kaa hullu. Okei, hei, nyt on semmonen paikka, mihin vois hyvin pistää tän pelin kiinni, kun siis nauhoitukset lopettaa. Mitä? Joo, siis episodin purkkii tähän näin. Alright. Katsotaan tota seuraavaksi, jos tuleeko lisää mummoja vai tuketaanko kaikkea turbaa. Alright, mut hei, nähdään siellä päin. Moro.